Sykähdyttääkö hetki, jolloin opit jotain, mitä et tiennyt? Haluatko olla entistäkin fiksumpi? Ota lukitusnäytöllesi Wybit-sovellus, joka vastaa maailman kaikkiin miksi-kysymyksiin. Ja seuraa vain näitä 3 askelta. Wybit näyttää sinulle uteliaisuuttasi ruokkivia asioita, myös kysymyksiä, joita et tiennyt edes pohtivasi. Ja avaa maailman toimintaperiaatteita joka kerta, kun näyttö herää. Kun vilkaiset puhelinta ohimennen, huomaat nyökytteleväsi kuin huomaamatta, ja maailma avautuu sinulle, oivallus kerrallaan. Niitä voi kertyä yli 100 päivässä. Lisäksi saat kiinnostavia jatkokysymyksiä sekä tärkeitä kysymyksiä, joista et tiennyt olevasi utelias ennen kuin näet ne. Tekoäly valmistelee ne puolestasi ja antaa selityksetkin, joten jäät helposti koukkuun oppimiseen. Ja ennen kuin huomaatkaan, opit ilman, että varaat erikseen aikaa opiskelulle. Alat ymmärtää maailmaa nopeasti enemmän ja syvemmin, ja ajattelukykysi harppaa uudelle tasolle aivan luonnostaan. Lataa 100% ilmainen Wybit ja fiksuun hauskasti ilman vaivaa.